Hyvät ihmiset, tämä konsertti jakautuu kahteen puoliskoon, kahteen puoliaikaan, joista ensimmäinen alkaa nyt olla siinä pisteessä, että me soitetaan teille vielä yksi biisi. Ja sen jälkeen pidetään pikku breikki, käykää nauttimassa vähän virokkeita, tulkaa virkistäytyneenä takaisin, ja sitten me pistetään sähköt päälle ja vähän rokataan teille. Tämä on lupaus. Tämä nimeltään lokakuu. Pitkä tukkaista poikaa, filmi toistaa yhä mennyttä aikaa. Sha la la.